Nyt mä kerron teille kalapaikkoja Lofoteilta sen takia, koska sitä on kysytty niin monesti, on tullut sähköpostia ja Instagramia ja sitten muutenkin on kuullut, että porukka lähtee Lofoteille ja se on semmoinen suomalaisten suosikkikohe, missä käydään kääntymässä ainakin. Eli Lofotithan on saariryhmä tuolla Pohjois-Norjassa, sinne ajetaan, no Suomesta jos lähdetään niin Kiirunan kautta, oululaiset ajaa sinne. Varmaan kaikki muutkin suurin piirtein Kiirunan kautta pyyhkäisee Lofoteille ja siinähän Ruotsin puolella saattaa olla jotain kalapaikkoja, mutta kannattaa mennä suoraan sinne Lofoteille asti. Siellä kulkee yksi tie käytännössä koko Lofotien läpi ja se on semmoinen, että siellä jos on tietöitä, niin siellä edetään tosi hitaasti ja matkanteko on hidasta, mutta siinä on hienoja maisemia koko ajan. Eli ihan samanlaisia maisemia kuin muuallakin Norjassa, ei sen kummempia ole. Mutta kun kysytään muutamia kalapaikkoja, niin minä sanon nyt muutaman, koska minä kerron ne, mitä minä olen käynyt ja sitten itsehän voi etsiä loput. Ja tässä on sitten kalavälineet vielä lisäksi, kerrotaan nuistakin vielä kohta. Tässä on muutama paikka, minkä mä nyt näytän, koska ne on ehkä semmoisia mielenkiintoisia, missä minä saattaisin käydä uudestaan. Eli tuo pääväylähän on E10. Mä laitan tältä näytön tallennuksen vielä. Lyhin matka Lofoteille on Oulusta, totta kai Haaparannan kautta. Kaaliksista lähdetään ylöspäin ja Jällivaara, Kiruna, Apisko. Ja ennen Narvikia käännytään pohjoiseen. Me käytiin Narvikissa pyörähtää ihan sen takia vaan, että käytiin Narvikissa, ei pysähdytty edes oikeastaan siellä. Ja tästä jatkettiin tätä E10 tänne. Eli tässä on tämmönen Tjeldsunbrua. Siinä on vähän niin kuin vuorovesivirta. Ja sitten täällä on leirintäalue tässä kohtaa. Eli siellä on telttapaikat ja asuntoautopaikat ja kaikki palvelut löytyy ja vuokramökkejä on. Eli tässä on vähän semmoinen vuorovesipaikka, missä voisi olla kalaa ja siitä voisi saada jotakin. Mä en mitään ihmeempää saanut siitä. En ehkä pitkäksi aikaa jäisi. Me oltiin tuossa pari yötä silloin ja ihan kiva leiripaikka oli kyllä. Ja ei ole mitenkään kauhean kalliskaan. Yleensä se ei tuolla paljon maksa, jos on vaan teltta. Sittenhän siitä löytyy ilmeisesti majoitusliikettäkin, jos ei omia telttoja ota, niin löytyy. Mutta mä en ole ihan varma, alkaako Lofotit tästä vai myöhemmin niin virallisesti. Tämä on niin Harstadin aluetta vielä, eli Harstad on isompi kaupunki täällä pohjoisessa. Me ei käyty tuolla. Me lähdettiin tästä suoraan etelään ajamaan. Sehän on sillä lailla helppo tehdä tämä, kun ajellaan menemään tuolla, niin pidetään kartat auki ja vähän katsotaan koko ajan, että milloin on tämä syvävesi tarpeeksi lähellä rantaa, niin siitä voi saada kalaa. Monesti tämmöiset paikat on ihan ok. Voi olla hyviä tai voi olla huonoja. Yleensä tulee vähintään turskaa, jos ei mitään muuta. Ja sitten täällä löytyy myöskin tämmöiset levennykset, niin kuin tuossa näkyy, siinä on yksi asuntoauto ilmeisesti parkissa. Eli pystyy vähän ennakoimaan, koska välillä tuo liikenne tuolla on semmoinen, että ajellaan 80 ja norjalaiset ajaa ihan kannassa kiinni ja sitten pelottaa, että pääseekö tästä niin poikkeamaan mihinkään, tuleeko ne kylkeen vai miten siinä käy. Niin pystyy vähän ennakoimaan sitten katsomalla nuo paikat valmiiksi. Ja sitten täällä jos on ojia, mitkä laskee tuohon mereen, niin kuin tässä on tämmöinen pieni, ei varmaan ole kauhean iso, mutta nämä on monesti semmosia, mistä voi löytyä niin meritaimeniakin. Jos on isompi oja tai alkaa olla joki, niin sitten se saattaa olla, että siinä on kalastuskieltoalueita. Älkää kysykö missä niitä on, minä en tiedä, ne täytyy selvittää vähän paikkakohtaisesti aina. Mutta jos on semmoinen pienempi joki, niin se ei välttämättä ole lohijoki, niin silloin siinä saa kalastaa aika huoletta. Ja yleensä se on sillä, että kun menee siihen meren puolelle kalastaa, niin siinä voi kalastaa. Mutta sitten jos lähdet sinne Makian puolelle, niin siellä on sitten lupahommat erikseen. Eli tää on vähän tämmöistä, että ajellaan tietä pitkin ja katsotaan, että milloin näyttää hyvältä ja pysähytään kalalle. Ja ei siinä oikein semmoista... No tienvarsipaikat on vähän semmoisia, että se täytyy vaan käydä kokeilemaan. Joku tienvarsipaikka oli semmoinen, että mä menin kalalle siihen ja se oli just se paikka, mistä tuli 2 makrillia, mutta kaikki muut paikat oli semmoiset, että ei oikein löytynyt. Ja se on vähän sattumaa osittain ja osittain sitten ei varmaan ole. Mutta jos kerran kesässä käy, niin se voi olla vähän sattumaa, että saako siltä kaloja sitten. Mikä tää on? Ranta. No niin. Siihen on merkattu ranta. En tiedä onko se kalapaikka, mutta tuohon Otterberget, siinä on tommonen aurinkovarjon kuva, niin siihen voisi olla ehkä kalapaikka. Sitten tämmöiset hietikot voi olla jonkunlaisia kalapaikkoja, siellähän voi pyöriä joku taimen tai mitä kaikkea muuta. Että ei minä näistä paljon osaa arviota heittää, kun niitä kysytään, mutta täällä on sitten yksi paikka, missä pysähdyttiin. Täällä on tämmönen kuin Camping Raften.
Täällä oltiin yö. Se ei maksanut paljon ja siinä oli tämmönen laituri tuossa ja porukka kalasti ja sai kaloja. Tää on aika syvä väylä tässä vieressä ja siitä kulki semmonen autolautta. Se ajoi tosta välistä, joku reitti meni siitä, eli se on semmonen hyvä leiripaikka ja halapa ja kalapaikat löytyy ihan vierestä. Eli se pitää täältä reitiltä poiketa pikkusen syrjään ja olisiko se 10 kilometriä maksimissaan. Ja täältä kun jatketaan sitten Svolvaariin, niin tässä yhdessä kohtaa kääntyy tie pohjoiseen, eli ei mennäkään tämän isompaa reittiä, vaan kääntyy pienempi tie. Täällä on sitten joku satama, tuossa ei pysähdytty, voi olla ihan hyvä kalapaikka. Siinä on rakennettu aallonmurteja ja tuonne menee syvemmän veden ääreen, niin monesti se on semmoinen, että siitä pääsee niinku kalastaa hyvin. Ja en tiedä, voiko tuonne mennä kalastaa. Se vähän pitää katsoa aina, että jos se näyttää siltä, että siellä on muitakin tai jos on tosi väliä vaikka ja siellä on paikallisia, niin sitten saattaa mennä. Mutta jos se on sen näköinen, että vähän sille, että no kehtaako mennä, että siinä kulkee vaikka rekkoja paljon tai jotakin muuta, niin ennemmin ajan sitten johonkin muualle. Mutta jos tätä mennään tietä pitemmälle, täällä on vaikka Hassan Beach, en ole tässä käynyt, mutta turistinähtävyys ilmeisesti. Siinähän voi pysähtyä. En tiedä mitä siellä voi nähdä tuolla. Mutta nämähän on, jos viittii nähdä vaivaa, kävelee ihan tänne kärkeen, täällä on tämmöisiä kallioita ja karikoita, niin ne voi olla ihan kalapaikkoja. Norjasta on se hauska, että sä voit ruokakalat sattumalta tai ajatuksen kanssa kun liikut, niin sä voit saada ne aina. Että ilman ruokaa et niinku jää, jos kalaa haluat syödä. Pitää olla melko huono kalapäivä, että ei tule mitään. Täältä kun mennään eteenpäin, täällä tulee tämmönen tosi syvä sisälahti osittain, tai onkohan tämä sisälahti vai mikä tämä onkaan, tämmönen poukama lahti. Tänne tulee tämmönen virtaus täältä, siinä on hiekkapohja. Tässä on sitten aika lailla tuossa keskivaiheilla. Siinä on paikka, mihin mahtuu pari asuntovaunua tai asuntoautoa. Me pysähdyttiin silloin tässä, jotkut oli saanut tuosta rannalta jonkun 10 kilon ruvianpallakseen, olivat syöneet sen ja sitten ne kävi täällä uistelemassa tää väylää pitkin. Voi olla ihan hyvä kalapaikka, mutta siinä oli suomalaisia ja sen verran pieni alue, että en jaksanut jäädä, jatkoin sitä matkaa siitä ja melkein kannattaa siinä pysähtyä. Mutta on tosi hieno paikka, siinä on vuoret ympärillä, tommonen sisälahti jää tavallaan tuonne ja se on varmasti tosi syvä. Ja veikkaisin, että aika rauhallinen paikka tämä lahti, jos ottaa vaikka oman kumiveneen mukaan perämoottoriin, niin tällä sisälahella voit uistella suht rauhassa. Se ei ole kauhean iso, mitä se on alle kilometrin leviä. Ja ainoastaan pohjoisenpuoleiset tuulet vaikuttaa siihen. No tässäkin, jos puhaltaa tuolta pohjoisesta, niin se painaa se tuonne lahden perälle, niin ei siinäkään mitään ihmeellisempää voi tapahtua. Eli aika turvallinen paikka lähteä kokeilemaan niin veneestä kalastamista Norjassa. Pystyy kalastamaan veneestä tai kajakista tai kelluntarenkaasta tai mistä vaan. Ja en tiedä paljonko tässä lahden perällä on vettä, mutta jos siinä on vaikka 10 metriä, niin sillähän voi olla vaikka mitä. Ja sitten siinä on kuitenkin hiekkarannat on tuolla ja tosi mielenkiintoinen. Sitten siinä on toinen. Kun jatketaan, kierretään tämä vuoren pohjoispuolelta näin. Täällä tulee toinen sisälahti, mikä on suolavettä, eli ihan kalastusaluetta. Ja tässä oli silloin norjalaisia, niillä oli teltta tuolla. Ja yleensä jos norjalaiset viittii nähdä vaivaa, että ne laittaa teltan sinne, niin ne kalastaa siellä jotakin meritaimen tai jotakin muuta. Ja se on semmoinen, että siinä ehkä kannattaa pysähtyä. Mutta tämä voisi olla toinen semmoinen paikka, mihin voisi mennä veneilemään ja olisi aika turvallista. Sitten jos menee tänne avomeren puolelle, totta kai täällä on isommat kalat, mutta jos tuuli kääntyy etelään, niin mikä täällä tulee vastaan? No, joku saari on, mutta jos menee tuosta pikkusen sivulle, niin se lähtee sitten pohjoisnapaa kohti, niin siellä on aika kylmät veet. Mutta kalaa tulee varmasti. Et ei kannata huolehtia siitä, että jäisi ilman kaloja, jos tuonne vahingossa lipsahtaa. Tässä sitten on järvi. Tämän Hauglandsvannetin eteläpuolella. Tässä todennäköisesti vaihtuu niin, että tämä on makeaa vettä. Eli sinne vaatii sitten luvan todennäköisesti. Ja tämä on suolasta vettä tämä. Ja saa kalastaa. Yleensä se merialue on niin, että kun siellä on suoleen vesi, saa kalastaa ilman lupia ja makeassa vedessä vaatii mahdollisesti luvan. Mutta teidän täytyy selvittää ne asiat sitten täysin itse, koska minä en kaikkea pysty tietämään. Ja jos mä nyt jotakin kerron, niin voin olla kuitenkin väärässä. Täältä pääsee sitten tämmöistä pienempää tietä
takaisin tänne isommalle tielle. Westpollenin kohdalla taitaa se tie tulla suurin piirtein tänne ja täältä jatkuu tie Svolvariin ja täällähän on taas syviä rantoja ja satamia ja satamalaitureita ja paljon kaikenlaista mahdollista kalapaikkaa. Ja enhän minä tosiaan, kun minä en ole tuolla paljon kalastanut, niin en pysty tämän enempää kalapaikkoja kertomaan, mutta siellä oli 2 semmoista aika herkullista paikkaa, mihin kiinnostaisi ehdottomasti, jos hommais kumiveneen sopiva moottori siitä. No moottorihan löytyy, mutta semmoinen kumivene, mihin saisi 4-heppaisen koneen kiinni ja sillä lähtisi sinne uistelemaan, niin varmasti tulisi kaloja. Monesti on nähnyt sen, että norjalaisilla on semmoinen joku 2,5-3 metrin kumivene ja sitten niillä on joku pikkukone siellä ja ne vetelee sitä pitkin vuononrantoja, niin eiköhän ne jotakin taimenta pyyä sieltä. Jos olet Lofotella käynyt, niin kerro joku, että mitä on tullut sieltä. Siellä paljon suomalaiset on kulkenut jo vuosikymmenet, niin aika moni on siellä käynyt ja kerro joku saalis jostakin. Ei tarvitse kertoa paikkaa, kun joku vaan, että mitä tuli. Jos katsotaan näitä vapoja vähän, niin minä olen ensimmäiset Norjan reissut tehnyt sillä, että mulla on ollut ihan tämä tavallinen virveli. Ja sinähän ei ole mitään muuta ongelmaa, kun jos sulla on paljon iso kala kiinni, niin se saattaa viedä sulta siimat kokonaan, koska sä et pysty väsyttelemään. Tai sitten jotakin muuta saattaa tapahtua. Eli mikähän ei estä sua käyttämästä näitä. Se on varsin miellyttävää, kun vaikka 10 kilon kala tarttuu kiinni ja sulla on normaali virveli. Todennäköisesti saat kalan ylös tai et. Se on ihan vähän riippuu paikasta ja kalasta, että mikä kala siellä on. Jos kalastaa veneestä, niin kannattaa muistaa, että se on aina tosi paljon helpompaa, koska sitten ei ole niitä rakkolevää mattoja, mitkä on siellä kallioiden rinteissä ja rannoissa. Ne ei ole silloin kiusana siellä, vaan se tulee vähän niin kuin tyhjää vettä vaan kala ylös siellä. Eli yleensä suuri ongelma rantakalastuksessa on Norjassa se, että kun sä heität, niin ne tarttuu niihin pohjakasveihin sinne. Ja sitten jos on sinne rinne, sä heität, sulla tippuu uistin pohjaan, se tarttuu kiinni, sä saat se irti, se tarttuu uudestaan kiinni, se tarttuu 3. kertaa kiinni sinne, niin siellä on niin paljon sitä paksua rakkolevää, että sinne jää uistimeen ja sitten kaikki kallionkolot ja muut, niin ne on vähän harmina siellä, mutta sitten kannattaa koettaa laitureilta kalastaa, se on ihan yhtä tuottosaa ja vähemmän menee sitten uistimia pohjaan. Ja ehkä mä sen takia suosittelen paksumpia siimoja esimerkiksi. Joku 0,30 voisi olla hyvä tai 0,25 tai jotakin. Mutta jos sulla jää se uistin pohjaan, kallion sinne rakooseen tai johonkin muuhun, niin se on sitten aika tiukassa siellä, että ei kannata avokelalla heittää ainakaan liian paksulla siimalla. Tässä on sitten yksi vapaa, mitä mä oon käyttänyt monesti, eli Patriotin Pike Specialist. Tää on avokela vapaa, 2,40 pitkä ja viehesuositus 20-70 grammaa, eli tällä voi heittää tämmöisiä puikonmallisia uistimia. Tämmöisiä voi heittää, nämä lentää tosi pitkälle, jos on sopivat siimat, eli siima voisi olla, mä ehkä suosittelisin 0,25, se on aika hyvä. Paljon paksummasta ei ole mitään hyötyä, se katkeaa ihan yhtä lailla sinne rakkoleviin, mutta 0,25 tulee isommat kalat ylös, semmoiset mitkä yleensä rantakalastajalla nappaa kiinni. Ainahan voi iso kalaa napata, mutta sille ei voi mitään, mutta semmoinen perussaalis mitä on, niin ehkä 2-5 kiloa voisi olla. Semmoiset keskimäärin isommat kalat on sillä, että ne jää johonkin alle 5 kilon, mitä rannasta tulee. Ainakin minulla. Niin 0,25 siimalla pärjää oikein hyvin. Ja vapaa minimi 20, mitä pitempi sen parempi. Mutta sitten tässä on vaikka 3 metriä pitkä vapaa. Niin tää alkaa olla sillä lailla, että paljon pitempää ei ehkä kannata ottaa. Sitä ei välttämättä hyödy mitään sitten. Et semmonen 3 metriä on maksimi. Minä olen käyttänyt tätä 2,40 pitkää Patriotin Pike Specialisti vappaa. Ja kelana voi käyttää tosiaan ihan normaalia virvelikelaa, mutta sitten tämmönen vähän isompi. Tässä on 3-tonninen Lidlistä ostettu kela, maksaa 20 muistaakseni, jos oikein muistan. Sitten mä oon joskus ostanut tämmösen ison. Tää on penni, 6-tonninen. Tää on ehkä jo vähän liian iso. En tiedä onko mitään hyötyä näin isolla kelalla kalasta. Se on raskasta ja vaivalloista ja ei ole niin mukavaa mitä tämmöisellä. Niin sanoisin, että jos ensimmäistä kertaa lähtee Norjaan ja haluaa vähän panostaa, niin ostaa semmoisen kelan, mikä on 3000 sarjalainen ja vapaa, mikä on 2,40-2,80 tai jopa 3 metriä.
semmoisen setin ostaa, millä voi kalastaa myöskin isompaa haukea Suomessa, niin sillä pärjää Norjassa oikein hyvin rannalta kalastaja. Uistimia. Täällähän on tämmöisiä isompiakin pilkkejä. Näitä. Tää painaa 700 grammaa. Sitähän ei voi heittää muuta kuin niin, että menee veneellä johonkin ja laskee sen veneestä ja alkaa pilikkimään. Niitä ei voi heittää. Tuossa on 250 grammaa, 150 grammaa. Tuota pystyy ehkä just heittämään, mutta sitten jos on liian raskas se uistin, niin siinä tulee semmoinen ongelma, että se menee siellä vedessä niin nopeaa, että ne laiskat kalat ei ehdi siihen napata kiinni. Niin sen takia tommosia oikein raskaita puikkoja ei kannata heittää. Ne on sitten semmoisen pilkkimiseen. Täällä on minun Norja-pakki. Minäpä näytän täältä muutaman Norja-uistimen, mitä minä olen käyttänyt. Elikkä täällä on tämmösiä maaleista kuluneita puikkoja. Näitä on tullut käytettyä. Sitten on vähän pienempiä. Näitä saa jostakin Piltemasta aika halvalla. Jostakin on ostanut tämmösiä lusikoita. Eli tää on ihan perinteinen lusikka, tää on vaan aika paksua metallia. Tässä on se hyvä puoli, että kun tämä lähtee vajoa, niin se vähän niin kuin leijailee ja heilahtelee siellä. Se ei uppoa niin nopeaa, niin kala ehtii napata siihen kiinni. Ja sitten jos kalastat tämmöisellä, niin laita tuon eteen sivutapsiin tämmönen perho. Tämä näyttää vähän katkaravulta ja siihenkin on tullut kaloja. Eli ne saattaa ottaa tähän tai sitten tuohon lusikkaan kiinni. Ja silloin kun mä sain ne makrillit joskus Lofotin reissulla, niin siinä oli yhtä aikaa tämmönen siiman päässä ja sitten oli joku tämmönen pilkki ja kummassakin oli kala. Mutta en oo paljon käyttänyt, mutta aina välillä kokeillut tämmöstä perhoa. Sitten siellä on tämmöisiä kaikenlaisia. Ehkä pinkit värit voisi olla hyviä, ne vähän näyttää jotenkin katkaravulta. Ehkä pinkit ja valkoiset. Ne on aika hyviä. Sitten jos ei halua ostaa mitään erikoisempia uistimia Norjaan, niin täällä on tämmöisiä Topyn kopioita. Nämä on jostakin, mistähän liian ostin, en muista, ei maksanut montaa euroa. Sitten kun nämä on tämmöisiä aika paksuja, lentää suht pitkälle, leijailee hittaasti, kala ehtii napata kiinni ja näilläkin on tullut kaloja. Eli ihan tavallisetkin lusikat käy. Jos et halua mitään erikseen ostaa, niin tavallisilla lusikoilla pystyy kalastamaan. Ja mitä enemmän se leijailee se lusikka, sitä hitaammin se menee pohjaan. Eli jos on paljon vettä ja sä haluat uistimen pohjaa saada, niin leijaileva lusikka menee tosi hitaasti. Sitten jos on virtauksia, se ei mene sinne ikinä. Ja sitten toisaalta jos se leijailee se uisti, niin kala ehtii napata siihen kiinni. Se on vähän semmonen, pitäisi löytää sellainen sopiva leijaavuus siihen, jotta ehtisi saada kaloja, mutta joskus myös pääsisi lähemmäs sinne pohjaan. Perukkeita mä en käyttäisi, koska siellä ei kalat pure siimoja poikki niin kuin hauki, vaikka täällä meillä koti-Suomessa. Ja sitten niitä jää pohjaan niin paljon, niin niitä on aivan turha laittaa sinne. Eli ihan suoraan siihen palomarssolopulla siiman päähän, niin ei mene sitten siimat poikki. Ja sitten näitä lukkoleikareitakaan mä en ehkä laittaa sen takia, koska niitäkin jää pohjaa sitten niin paljon, niin tulee sillekin hintaa. Ja suoraan vaan palomarsolomulla uistin kiinni ja sitten kun vaihtaa uistimen, niin naru poikki ja uusi uisti sinne. Sillä se kannattaa ehkä tehdä, tai sillä minä ainakin teen. Sitten jos aikoo jikejä käyttää, niin paksulankaisia jikikoukkuja kannattaa käyttää. Ohuilankaiset niin saattaa mennä suoraksi. Ja riittävän isoja jikinuppeja, ehkä jostakin 15 rammasta ylöspäin. Ja jikejähän voi käyttää ihan samoja jikejä mitä koti-Suomessakin, sillä nyt ei periaatteessa ole mitään väliä. Mitä isompi jiki, sitä hitaampi liikehän siinä on. Ja väreinä ehkä jotakin sinihopeata. Ja sitten uistimen väreistä muutenkin kannattaisi ehkä kysyä niiltä norjalaisilta, mitä ne käyttää. Ja käyttää samanlaisia. Mutta ei tarvitse kysyä norjalaisilta, kun mä voin kertoa. Eli yksi ainut väri, mitä siellä paljon käytetään, niin tämmöiset sinihopeat värit. Ne on hyviä. Niitä ne norjalaiset käyttää ja silloin mä luulisin, että se on ehkä semmonen aika hyvä. Sittenhän voi jollakin täkykalallakin saada kallaa, mutta mä en niistä hommista tiedä mitään, niin ei tässä kohdalla jauheta niistä. Mutta jos yhteenvetona välineet, niin vapaa. Voit käyttää sitä ihan sun tavallista vappaa, mutta jos haluat yhden setin ostaa, mitä sä voit käyttää myöhemminkin, niin osta semmonen virvelisetti, mitä sä käyttäisit koton hauenkalastukseen koti-Suomessa. Eli viehesuositus 20-60 tai 80 grammaan ja vapaan pituus 240-3 metriä. Sillä voi kalastaa myös haukia. Ja kelana joku 3 tonneen kela. Jos laitat punottua siimaa, niin 0,25 punottua.
Eikä 0-30 asti, joku siltä väliltä voisi olla hyvä. Ja ei perukkeita, ei leikareita. Sijoit aina suoraan siimaan palomarsolommulla ja sitten kuitusimasaksilla katkaiset sen. Koska siinä on vielä sekin, että jos sulla on se pilikki siinä siimassa kiinni, se ottaa aina sinne kallioon, niin se vähän rispaantuu se siima siitä, niin se on aina hyvä ottaa siltä isompi pätkä pois. Tai ei, sanotaanko vaikka 10-20 senttiä. Jos se vähän rispaantuu se siima, niin sitä kannattaa aina välillä tarkkailla, koska se ottaa sinne kallion kiviin kiinni ja jossakin vaiheessa yleensä menee poikki. Uistimina käy ihan tavalliset kotimaiset paksut lusikat, jikit, vaappuja ehkä, jos on joku virtapaikka, niin jollakin lailla pystyisi käyttämään semmoisia syvänne vaappuja, mutta sitten ne pitäisi saada jotenkin uitettua sinne, pitäisi kävellä jotenkin siltaa pitkin, jotenkin sillä ehkä voisi onnistua. Mikrojikeilläkin tulee kallaa Norjasta. Ei siellä mitään ihmeempää, kunhan sinne lähdetään kalalle vaan, niin kyllä sieltä kallaa tulee aina jostakin. Ja tienvarsipaikoilta parempia saaliita. Mulla on täällä tämmönen salainen kansio vielä, missä on Lapista erilaisia kalapaikkoja. Katsotaanpa täältä. Täällä on tämmönen Norja-osuus. Missä se on? Meillä Norja. Täällä Vapaa-ajankalastaja-lehdessä oli tämmönen juttu. 1.2023 matkailuautolla Norjaan. Jarmo Niemisen kertomuksia Norjasta. Ja tämän näköinen lehtileike. Olen ottanut sen talteen, koska se on kiinnostava. Täällä puhutaan tästä Norjan kalastuksesta. Eli täällä on vähän, että mistä voi saada mitä. Ja tässä nämä ovat saaneet lohta rannasta, turskaa, seitiä. Eli täällä on, kato, ihan lohia on siellä. Lohia on siellä, ovat saaneet. Muita juttuja täältä ei paljon, ei Norjan vuonnolta olekaan, mutta se on vähän semmonen, että jos et ole koskaan käynyt, niin lähde käymään. Siinä oppii kaikkea eniten, kun lähtee käymään ja katsomaan. Ihan perusuistimet ottaa mukaan. Ja muistaa sen, että kun vettä on paljon, niin uistimeen pitää saada vähän niinku, ja pitää saada sinne pohjaan tuntumaan. Ja se on sitten sama millä keinolla ne saahan. Siellä ne kalat monesti on. Ja seitit ja taimenet ja muut kalat käy välillä myöskin lähellä pintaa. Eli ei se aina tarvitse sitten sinnekään saada, mutta pääosin ne viihtyy siellä vähän syvemmällä. Ja eikä se kun katsoo kartasta vähän ajellessa, että minkälaista voisiko tuosta saada kallaa ja käy kurkkimassa. Ja vaikkei kartasta aina näekään, se pitää välillä vähän jalakautua ja käydä katsoa, niin sieltä ne sitten löytyy ne kalapaikat. Mutta jos ei jotakin kysyttävää, niin heitä kommenttia ja kerro vähän saaliita. Ja eikä mulla muuta. Palataan ensi kerralla seuraavalla videolla. Kiitoksia, moi moi!